Mitä mä ja se. Mennään vuoristoon, joo. Ota teltta mukaan. Oho. Telttaelämän muista. Ja osta nyt tuoli vain tonne ja osta myös pöytä maksaa vain 1 miljoonan. Ei edes ole kallista. Ja maistaa sinappia. Onko se sinappia? Tämä on teltta, jos et tiennyt. Mennään vähän vuorikiepeilemään. Nyt on tullut ilta. Mennään yhteen telttaan. Minä on Sprite. Kahta kaikkea sinusti. Aamu. Nuoli tulee. Nyt käy. Varu. Siitä sait joku. Mitä sinulle kävi? Coca-Cola?